Bö. Tällä viikolla ollaankin sitten saatu ajella tällaisella ihan huippu-uutuudella, ihan tulen uudella Kia EV3 ja tää on nyt vielä tällainen GT-Line isolla akulla ja etuveto. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja tää itse asiassa tuli Suomeen vissiin keskiviikkona vai torstaina. Keskiviikkona ja torstaina me saatiin sitten tää auto alle, niin tässä se nähdään, että kun on paljon tilaajia, niin sitten aletaankin saamaan ihan ensimmäisten joukossa näitä autoja koeajoon, että käykääpä tilaamassa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Tai ainakin harkitkaa vakavasti. Mutta sitten me mennään tähän Kia EV3 ja tämähän on nyt tällainen kompaktiluokan SUV, eli todella odotettu ja suosittu kokoluokka. Ja tähän on kyllä tulossa tähän luokkaan muitakin autoja tässä ihan varmasti vuoden sisään tulee aika montakin lisää. Seuraavana varmaan tulee se Škodan Elroq, joka on myös hyvin odotettu kilpailija tähän luokkaan, mutta nyt Kia ennätti ensimmäisenä tällä EV3 ja aloitetaan nyt taas ulkonäöstä, joka varmasti näyttää kyllä tutulta, voisi sanoa, että tämähän on niin kuin pikkusen skaalattuna pienempi kuin se EV9, se mainio möhkylä EV9, niin tämä on nyt sitten ei niin möhkylä, mutta mainiolta vaikuttaa tähän mennessä tämä EV3. Ja siis designin puolesta niin kuin hyvinkin samanlaisia piirteitä löytyy hyvin. Siis voisi sanoa, että kyllä joka paikasta hyvin samanlainen, että tästä löytyy tätä tähtikartta valoja edestä ja takaa ja sitten on tällaista kulmikasta muotoilua ja sellaista pyöreyttä ja pehmeyttä ei ole oikeastaan missään. Että semmonen särmikäs ja semmonen mun mielestä edelleen ihan, että tässä reilussa vuodessa, mitä nyt ollaan katseltu tuota EV9, niin design ei ole mun mielestä vanhentunut. No ehkä sellaisia pieniä featureita, niin oven kahvathan tässä etuovissa on sellaiset oven sisään taittuvat kahvat ja ne ponnahtaa sieltä sähköisesti ulos, kun lähestyy autoa. Niiden kanssa ei ole kyllä ollut mitään ongelmia, että ne on toiminut kivasti. Ja takaoven kahvat on sitten integroitu sinne C-pilariin, niin mun mielestä se on hyvä ratkaisu missä tahansa merkissä, että se on siellä vähän ylempänä se kahva. Silloin se on niin kuranen se kahva ja myöskin tietysti näyttää liikimmältä, kun se kahva ei sitten pilaa sitä kyljen muotoa. No takakontin luukku pullistuu hyvin voimakkaasti sinne taaksepäin sieltä alareunasta, että varmasti saadaan sitten vähän lisää litroja sinne peräkontin puolelle. Mutta niin kuin varmaan kuvista nyt näette, niin ihan hyvän näköinen autohan tää on ja tässä on vieläkin tällainen kiva, vähän tällainen limevihreä, no ei nyt ehkä limevihreä, mutta mintunvihreä väritys. Ihan kiva, kun ei ole harmaita autoja. Niitä on ihan tarpeeksi nähty Suomessakin. Muutenkin täällä on harmaata. Nyt on vuoden harmain aika menossa, niin kiva, että saadaan pikkusen edes väriä tähän maailmaan. No ehkä ulkonäköä nyt kohdalla voisi sitten noista ajovaloista sanoa vähän, että tässä on ihan tollaset, sinällään perusajovalot ei ole matriisivaloja. Tää GT-Line taitaa olla nyt ihan malliston yläpään tuote, niin tässäkään ei ole niitä matriisivaloja, mutta ihan hyvät noin pitkätkin valot tuntuu olevan. Siinä tulee pieni sellainen valaistus, tai valon määrässä on pieni ero siinä pitkän ja lyhyen valon välissä, mutta ei mitenkään häiritsevää ja ihan hyvin tuntuu toimivan ne automaattipitkät. Että ihan passelit valot, vaikka voisi tietysti jo odottaa, että ne on aika eksoottisen malliset noin tähtikartat, että saakohan niistä tarpeeksi valoa, mutta kyllä ihan hyvin pärjää näillä. No sitten kun tullaan tänne auton sisälle, niin tällähän taas tietysti näyttää tutulta, jos on käynyt jo EV9 tai EV6, niin täällä on ihan samanlainen näyttösysteemi ja käyttöliittymä. Korealaiseen tapaan tää on nyt ehkä vähän, ei mun mielestä pärjää kyllä käyttöliittymädesign ihan näille eurooppalaisille tässä selkeydessä. Et esimerkiksi tämä kuljettajan näyttö, niin tässä on aika paljon kaikenlaista tietoa ja dataa, että
ei ole vielä, mä en ole tässä muutamassa päivässä sillä niin kuin mun aivot ei ole hahmottanut, että missä kohti näyttö on aina se tietty asia, mitä mä osaisin hakea, niin nyt se on vähän sellaista hakemista. Ja sitten mennään tänne valikkoon, niin nämä kaikki valikot on yksivärisiä, mustavalkoisia. Tavallaan ihan tyylikäs, joo, mutta jos siellä olisi vähän värillä eri logoja, niin silloin se auttaisi myös niin kuin muistamaan, että se oli se vihreä asia, on vaikka se puhelin, niin sitten sen löytäisi nopeammin. Ja toi karttagrafiikka on kyllä aika aneemista, että vähän tuohon toivoisi kyllä jotain parannusta. Et ehkä voisi sanoa melkein, että nyt tuntuu sille, että tämä käyttöliittymä design on tämän auton niinku heikoin lenkki. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että puhutaan aika hyvästä autosta. Et varmasti tämän kanssa toimeen tulee, että ei mitään sellaisia niinku bugeja tai selkeitä puutteita on nyt on vielä löytynyt. Mutta muuten tämä yleisilme täällä autossa, niin tämähän on hyvin korealainen, voisi sanoa. Ehkä vähän semmonen leikkisä. Täällä on vähän erinäköistä meininkiä kuin mihin eurooppalaiset tyypillisesti konservatiivit on tottunut. Yksi juttu, niin esimerkiksi tässä kuskin ovessa, niin tästä löytyy penkin lämmitys, ratin lämmitys, penkin ilmastointi ja sitten nuo muistipaikat tosta vielä. Niin mun mielestä tää on aika näppärä käyttää, että kun istuu autoon, niin tik tosta molemmat lämmitykset päälle. Ei tarvi alkaa miettiä, että missäköhän valikossa ne olisi tai missä ne on täällä keskikonsolissa. Tosta äkkiä vaan, niin ne on päällä. Ihan hyvä ratkaisu. No, nyt sit osa painikkeista on laitettu tänne ratin taakse, että ne on vähän hankalasti siellä. Sitten myöskin tässä keskikonsolin, tää on tällainen liukuva tää keskikonsoli. Tässäkin on muutama painike. Mielestäni tää on pikkusen outo sijoituspaikka näille painikkeille, kun tää on vähän tällainen pöytämäinen kova taso tässä, niin nyt siinä on sitten autoholdikamera ja parkkitutkat ja alamäkiavustin. Ehkä ne olisi voinut olla jossain muuallakin kuin tossa. Vähän niin kuin pilaa tätä käytettävyyttä. Tää on vähän tällaista keittiötasomaista tää keskikonsolin osa sitä. Täällä on tietysti pehmustettua myöskin täällä kyynärpäälle. Mutta ajoergonomian puolesta ihan hyvä tää kuljettajan paikkakin. Aina näissä on ollut näissä Kiassa ja Hyundais korealaisissa niin hyvät nämä penkin säädöt. Ja niin myös nytkin, että no ehkä oikeastaan pikkusen korkeammalle haluaisin taas etureunaa, mutta aika tällainen pehmeähän tää on tää penkki, eikä kauheasti sivuttaisi tukea, mutta eihän nyt mistään urheiluautosta ole kysekään, eikä edes performance-autosta, että tämähän on nyt rehellinen perheauto. Sitten täältä löytyy vähän tällaista vähän niin kuin villakangasta ja vähän tällaista kumimaisempaa materiaalia, sitten tuollaista metallia ja sitten täältä alhaalta kovaa muovia. Et joidenkin kyydissä olijoiden mielestä hieman rauhatonhan tämä on tämä ohjaamo. Täällä on niin monenlaista komponenttia. Tuossa on vähän tuollaista hipasupainiketta. Tässä olikin lämmityslaitteen säätimet, mutta itsekin huomaa, että täällä on tällaiset siivekkeet sitten vielä, mistä voi säätää lämpötilaa. Ihan hyvät siis, että ei tarvitse kaivaa mistään valikosta, vaan että ne on tossa. Mutta on niinku tosi monenlaista nyt tässä. Myöskin näitä viiksiä on tässä 3, eli ajosuunnan valitsija, sitten tuossa on toi pyyhkiäviiksit ja vilkkuviiksit ja sitten on vielä läpyskät, joilla voi säätää regeneroinnin määrää. Ja tietysti ohjauspyörässä on sitten vakionopeussäätimen ja radion painikkeet. Ja yksi hyvä juttu, niin nyt varmaan kuulittekin tuossa, onko toi nyt, ei se voi olla ylinopeusvaroitin, kun se on ajetaan niin hiljaa, mutta siis ylinopeusvarottimen saa pois päältä painamalla volumepainiketta pitkään. Silloin ylinopeusvarottimen hälytykset poistuu, näytölle ne jää kuitenkin. Tällaisia pitäisi olla kaikissa nämä nopeita pikavalintoja. Mutta joo, keskikonsolissa on kyllä tosi hyvin tilaa täällä alla. Sinne mahtuu isompaakin kassia ja löytyy mukitelinettä. Mutta sitten tuolla takapenkkiläisillä on pieni lokero tuolla keskikonsolin takaosassa. Tässä on myöskin kattoluukku. Tää on ihan niinku tällainen aukeava kattoluukku, ettei mikään lasikatto, vaan kattoluukku. Nämä on selvästi nyt alkanut yleistyä nämä avattavat kattoluukut monessakin merkissä ja mallissa. No takapenkillä nyt on oletettavasti vähän vähemmän tilaa kuin noissa muissa isommissa EV-autoissa, mutta ehkä sinne nyt sitten lapsia mahtuisi tuohon munkin taakse istumaan ja
Että ihan kohtalaiset tilat kuitenkin saatu tähän loihdittua. Ja takakontti on ihan hyvän kokoinen myöskin. Ja siellä on käytetty tehokkaasti myös ne reunatilat sieltä hyötykäytetty. Että aika sellainen monikäyttöisen tuntuinen auto tää on. Että perusperheauto hyvällä designilla. No sitten voitaisiin puhua tästä ajettavuudesta. Ja nyt mä just ajan täällä tätä mökkitie-testirataa, joka on aika mutkainen ja monenlaista asfaltin halkeamaa ja saumaa. Nyt varmaan ehkä kuulettekin, mutta kyllä tästä jonkun verran tätä rengasmelua tulee tänne sisälle, että ei ehkä ihan niin hiljainen kuin vaikka esimerkiksi se Cupra Born, joka tuossa oli edellisenä autona, niin rengasmelua on niinku aika paljon tällaisella huonolla pinnalla. Nyt on hyvä asfaltti ja totta kai se sitten hiljenee. Mutta kun nyt ottaa huomioon kuitenkin, että tässä on kitkarenkaat, niin ne on selvästi hiljaisemmat kuin kesärenkaat, niin kesällä tämä metelistö kesärenkailla on varmaan aika hurja. Eli siinä kyllä nyt ehkä vähän on yksi näitä pieniä heikkoja lenkkejä tässä EV3, että tämä ei ole ihan niin hiljainen kuin jotkut vastaavan luokan autot. Sitten toinen juttu, ohjaustuntuma on ihan hyvä. Mun mielestä tähän autoon oikein sellainen riittävä. Mulla on nyt sporttiasentomoodi täällä päällä. Ja sen huomaan, että tää auto ei taaskaan niinku yllytä mihinkään dynaamisiin suorituksiin, vaan tää on enemmän tämmönen all-rounder ja käyttöauto, että täällä on ihan kiva ajaa. Tässä on suhteellisen pehmeä tää alusta ja iskuvaimennus. Tää ei ole mitenkään epämiellyttävä täällä. Mutta sitten kun vähän vauhtia nostetaan, niin sit tuntuu, että ehkä tuo takapää nyt ei sitten pysy enää kaikissa kuopissa ihan niin mukana. Kun ajetaan vaikka mutkaa, jossa on paljon kuoppia, niin sitten alkaa sellainen heijailu, joka ei sitten ehkä noissa dynaamisemman ajon autoissa ole. Sitähän tää nyt ei olekaan eikä yritäkään olla, että tämähän on tällainen hyvä käyttöauto. Sen huomaa just siinä, että jos tätä tietä ajaa sillä niin kuin ilman, että katsoo nopeusmittaria, niin mihin se, niin kuin se sellainen vaistonvarainen nopeus tällä autolla sijoittuu, niin se on ihan se nopeusrajoitusten mukainen nopeus. Varmaan siihen vaikuttaa nyt tietysti, kun on kitkarenkaat, niin nämä ei ole ihan niin napakat. Ja myöskin tämä, että penkki on vähän tällainen sohvamainen, niin tästä ei välity sellaista urheilullisuutta tai dynaamisen ajon yllyttämistä kuin tuosta jostain sporttisemmista versioista. Mutta kyllä tällä tarvittaessa sitten kovempaakin pääsee ja tehoa tässä on ihan riittävästi. Mun mielestä tähän autoon oikein mainio tää tehomäärä. Ohjaustuntuma on kyllä hyvin saatu tähän miellyttäväksi tähän autoon kyllä viritettyä. Mut sitten nuo jarrupolkimen liikerata on hyvin lyhyt, eli se on hyvin sellainen pintaherkkä. Se on taas makuasioita, että minkälaisesta tykkää, mutta toisaalta se niin kun tuo ehkä sellaista turvallisuutta jollekin, että tuntuu, että nämä jarrut on tosi tehokkaat, kun pienelläkin painalluksella ne hidastaa hyvin autoa. Taas ollaan testiradalla täällä Voikoskella ja katsotaan, että miten EV3 kiihtyy. Nousi vielä drone taivaalle. Uusi drone. Että kalliiksi tuli se edelliskertainen Cupran testi. No niin, nyt on kaikki kamerat valmiina ja meillä on pikkasen kosteen nyt radan pinta, mutta sillähän me ei voida mitään, että se on se mitä se on. Ja nyt katsotaan, että miten EV3 kiihtyy. Tehtaan lupaama aikahan oli jotain 7,9 sekuntia 0-100 tällä isommalla akulla ja teho on se vähän yli 200 hevosvoimaa ja ajomoodiksi laitetaan sportti. Se varmaan sitten riittääkin tähän kohti. Tässä ei mitään launch modea tuskin on, niin tästä vaan kaasu ja jarru pohjaa ja sitten jarru ylös ja vähän siellä eturengas yrittää pikkusen suti, mutta hyvin kyllä luistonesto pitää sen paikallaan ja ekalle tolpalle 113 ja tokalle 130.
Jarrut on tässä kyllä tosi herkät, siis jarrupoliin on tosi herkkä, en tiedä varmaan mitenkään erityisen ihmeelliset nuo jarrut sitten pitkässä juoksussa on, mutta mitäs se sanoo? 8,58 sekuntia, eli puolisen sekuntia jäätiin. Se on varmaan ihan hyvä lukema, koska nyt kuitenkin on kyseessä kitkarenkaat ja kosteekeli, niin silloinhan ei ihan tietenkään päästä parhaaseen mahdolliseen tulokseen, mutta kokeillaan vielä toisen kerran, että pysyykö tulokset samanlaisina. Kaasu ja jarru pohjaa ja sitten jarru ylös. Kyllä ilmeettömästi kyllä lähtee, että hienosti on luistonesto mukana. Ja 132 taas tuossa toisella tolpalla. 8,6 eli kyllä ihan nakuttaa taas samanlaista tulosta. Mutta todetaan, että lukemat oli ihan linjassa. Semmoisen puoli sekuntia se on tainnut olla muillakin autoilla tää talvirenkaiden vaikutus. Ihan passelia lukemaan. Sitten puhutaan seuraavaksi sähköauto-ominaisuuksista. Ja ensinnäkin niin tää on nyt 81 kilowattituntia. Tää isompi akku, pienempi on 58. Mikä näyttää, että se 58 on ja noin 80 on monella valmistajalla ne kaksi akkukokoa, johon nyt on alettu päätymään. Ja sitten isommissa autoissa se 100 kilowattituntia. 81 kilowattituntia tässä autossa. Pikalataustehoa löytyy 128 kilowattia ja sitten siinä pienemmässä akussa taisi olla siinä 100 nurkilla se pikalatausteho. Mutta se tarkoittaa kuitenkin sitä, että ilmeisen tasainen se käyrä, koska se 10–80% latausaika on siinä puoli tuntia. Mutta me käydään tää vielä kokeilemassa sitten, kun saadaan akku vähän tyhjemmäksi tuolla pääkaupunkiseudulla, mutta se tulee sitten tuossa vähän myöhemmin videolla. Sitten mikä on yllättänyt erittäin positiivisesti, niin on kulutus. Nyt mä oon ajanut 380 kilometriä tässä kohtaa ja 19,1 kilowattituntia on kulutus. Ja tässä on nyt ollut moottoritieajoja, niin kun käyty vähän jo radalla ajamassa kiihdytystestejä ja sitten ihan tällaista dynaamisen ajon yritystäkin tässä pienemmällä tiellä. Niin erittäin maltillinen kulutus, kun ottaa huomioon, että nyt on kuitenkin ulkolämpötila, mitä se nyt sitten on, 9 astetta. Okei, no aika lämmintä, mutta kuitenkin tämmönen syyskeli ja vähän kostea asfaltti, että pikkusen sekin sitten jarruttaa rengasta. Tosin kitkarenkaat nyt myös sitten helpottaa sitä kulutusta, että pikkusen pehmeämpi, niin se aina pienentää kulutusta, mutta hyvältä vaikuttaa kulutus ja 19 kilowattitunnin keskikulutus tarkoittaa sitä, että tuolla 80 kilowattitunnin akulla, niin sillähän pääsee sitten sellaisen 400 kilometriä ihan oikeasti. Lupaus, tai ei lupaus, vaan VLTP-lukemahan tälle autolle on yli 600 kilometriä, mutta 400 on mun mielestä ihan hyvä. Ja maltillisemmalla ajolla pääsee sitten tietysti pidemmälle ja kesäkeleissä, niin voidaan hätyytelläkin sitten jo sitä 500 kilometriä todellista toimintamatkaa. Niin kuin sanottu, niin teho tässä oli 204 hevosvoimaa. Hääntö oli mun mielestä suhteellisen vähän alle 300 newtonia, mutta tuntuu ihan hyvin riittävän, että sikäli ei ongelmaa. Ja kiihtyvyys oli se noin 8 sekuntia ja pienemmällä akulla se oli vähän parempi itse asiassa, kun on vähemmän painoa, niin kiihtyvyys on sitten parempi. Sitten hyviä, niitä sähköauton hyviä puolia tästä löytyy iPedal. Se on hyvin säädettävissä ja sillä saadaan auto myös pysäytettyä. Ja sitten löytyy V2L. Se on tuolta latausportista. Valitettavasti täällä auton sisällä ei ole nyt niitä 230 voltin pistorasioita, mutta 3,6 kilowattia saadaan autosta myös ulos, jos tarvitaan vaikka johonkin sähkölaitteisiin tai retkeilyyn, niin sehän on ehdottomasti hyvä juttu. Ja akun esilämmitys myöskin, se toimii joko navigoinnilla tai sitten myös täältä ihan akun valmistelutila ota käyttöön. Ja se myös antaa tuossa pikkusen osviilta, että mikä se akun lämpötila nyt on. Erittäin jees. Täällä on joku plug and charge valikko myöskin, eli saattaa joillain asemilla jo toimia. Ja sitten tietysti myös tuossa V2L-tilassa niin voi säätää sen minimitason
mihin se tyhjentää akun, että ei voi ihan tyhjäksi päästä. Että 20% on se minimi, mihin se sen voi säätää. Muuten yksi semmonen hieno pikkujuttu, niin takalasin pyyhkiä. Kun sitä katsoo tuota takalasin tuolta ulkoon, niin siinähän ei näy mitään pyyhkiä. Ja se pyyhkiä on piilossa tuolla spoilerin alla ja se tulee sieltä niin kuin alaspäin sit pyyhkimään sitä tuulilasiin. Niin siinä on nyt saatu se aerodynamiikan ongelma, mikä ilmeisesti montaa valmistajaa on vaivannut siinä tuulilasin pyyhkiässä ja sen takia se on jätetty pois. Mutta tähän se on nyt saatu takaisin. On kuitenkin selätetty tämä aerodynamiikka-ongelma, niin hieno juttu. Näin se homma etenee. Mutta nyt mennään katsoa, miten tämä sitten lataa, kun on akku suht tyhjä ja päästään kunnon laturille, että kauanko siinä latauksessa sitten menee. Ehkä toi latausteho noin niin kuin paperilla vaikuttaa vähän pieneltä, jos noissa Volkswagen MEB-alustoissa niin aletaan jo hätyttelee nimellisesti 200 kilowatin tehoja, niin nyt sitten tämä 128 niin alkaa vähän kuulostaa nyt heikolle, mutta toisaalta jos se käyrä muoto on hyvä, niin silloinhan sillä huipputeholla ei ole niin merkitystä. Kun puhutaan kuljettajan ja auton välisestä balanssista, niin jotenkin tämmöisessä arkiautossakin, niin silloin kun tietää, että tavallaan on itselle sopiva auto, niin se balanssi löytyy siihen tosi jotenkin luonnollisesti ja nopeasti ja sen jälkeen se ajaminen ja oleminen sen auton kanssa on jotenkin niin sellaista sujuvaa ja se ajaminen jotenkin ei tarvitse edes ajatella, kun se vaan soljuu jotenkin se yhteistyö sen auton kanssa. Ja jotenkin tämän EV3 kanssa mä oon päässyt semmoiseen miellyttävään balanssiin, että tää on tosi käytännöllinen ja hyvä auto. Että niin kuin semmoinen mielettömän hyvä arkiauto kyllä, että kannattaa käydä kokeilemassa. Ehdottomasti. Että ei välttämättä tarvitse mennä niihin isompiin autoihin. Tässä tilat saattaakin riittää ihan hyvin ja ominaisuudet. Niin tarviiko sitten aina mennä sitten niinku siihen isompaan luokkaan? Tämähän on tietysti autovalmistajien taktiikka vähän, että tuodaan ensin ne isomman luokan autot, koska sitten on ne, jotka on vähän siinä kintaalla, että otetaanko pienempi vai isompi auto. Jos se isompi tulee ensin, niin no otetaan se isompi nyt. Ja sitten sen jälkeen siirtyminen pienempään autoon, downshiftaaminen onkin vähän vaikeampaa. Ja sitten on saatu houkuteltua osa asiakkaista siihen seuraavaan ja vähän kalliimpaan luokkaan. Ja taas saadaan pikkusen enemmän sitä hintaa sieltä asiakkaalta. Mutta tämä auto osoittaa mun mielestä hyvin, että ei tarvi mennä sinne isompaan luokkaan. Tämä on tosi hyvän kokoinen auto. Sanotaan, että semmoinen mojovan kokoinen auto varmasti monelle, kunhan nyt vaan sit ego kestää. Ei tässä nyt voi sanoa, että tässä ego olisi mitenkään koetuksella. Kyllä tämä on aika kuitenkin näyttävä auto ja ei tarvi ehkä sellaista suurta, miten sanois, itsetuntoa olla tämän auton kanssa kuin esimerkiksi tuossa Seat Miissä. Mutta vielä ennen kuin me voidaan myöntää se hyvä sähköautomerkki, niin käydään lataamassa tätä autoa pikalaturilla. Nyt meillä on 25% ja koitetaan saada se tuonne 20 ja nyt vaan etsitään täältä valikosta se lämmitys. Pistetään se päälle ja sitten mennään etsiä Neste M uusiutuvaa latausta tuolta, onko se nyt varistossa sitten. Mä en ole sielläkään käynyt koskaan, niin katsotaan sekin. Valmistelutila, ota käyttöön. No nyt on akun valmistelutila käytössä. Joo, ajoavustimista pitää sanoa, että toi kaistalla pitoavustin tai autopilotti, mikä se nyt tässä olikaan nimeltään, se on kyllä toiminut tosi hyvin. Toimii sekä moottoritiellä että pikkutiellä. Vähän siinä on sellaista soutamista ja huopaamista motorilla, mutta joka tapauksessa niin erittäin hyvin toiminut sekin. Ei tästä perhana löydy mitään vikaa. No niin, nyt tässä ollaan seisoskeltu aika lailla puolisen tuntia ja akku on nyt latautunut 80%, niin mennään katsomaan miltä se näyttää tuolla. No tää näyttää nyt pikkusen erilaiselta, mutta aika tasaisena pysy tonne, mihinkähän sanois, 60-70%, sitten sen jälkeen vasta alkoi putoamaan. Laitetaan tuohon vielä se käyräkohta, mutta tosi tasainen latauskäyrä, että hieno homma.
Joo, 129 kilowattia oli huipputeho ja 32 minuuttia kesti toi. Se oli jostain, olisiko 16% tonne, ei 15% 80 sillä välillä. Ei ihan ehkä speksiin päästy, mutta tosi lähellä kuitenkin. Että latausnopeus todetaan olevan ihan hyvä, vaikka ei nyt sellaisia huippupiikkitehoja päästä, mutta keskilatausteho on todella hyvä ja erittäin käyttökelpoinen, että tämäkään ei vaaranna hyvää sähköautomerkkiä. No sitten hinnoista, jos vähän keskustellaan, niin hinnat alkaa pienempiakkusella AIR-varustelutasolla niin 37 000 euroa. Ja se on kyllä hienoa, että se on saatu puristettua se hinta noin alas. Ja no, se 37 000 on vielä aika paljon, mutta jos ajatellaan, että mennään sitten vuosi eteenpäin, että niitä alkaa olla käytettynä, niin sitten se hinta alkaakin mennä jo muutaman vuoden tai kaksi vanhoissa käytetyissä, niin alle sinne 30 000 euron. Aletaankin puhumaan, että monelle tämä on saavutettavissa oleva sähköauto. Ja nyt näyttäisi sille, että erittäin hyvillä ominaisuuksilla varustettu sähköauto, niin sehän sitten taas demokratisoi tätä sähköautoilua, kun ei olla enää niin siellä 50 000 euron hintaluokassa, vaan löytyy halvemmillekin hintaryhmille tuotteita. Tämä GT-Line isolla akulla lähtöhinta 49 000, mikä nyt sitten taas on aika paljon, koska sillä alkaa sitten saamaan myöskin ID4 kokoluokan tai EV6 kokoluokan autoja. Varusteita tässä on hyvät. GT-Lineista löytyy muun muassa toi HUD-näyttö, joka kyllä on ihan hyvä varuste. Niin siis toi HUD-näyttö on lisävaruste GT-Lineen. Ja tämän koeajoauton hinta on 53 210 euroa. Et kyllä se hinta sitten kyllä nousee aika korkealle, jos haluaa kaikki varusteet. Mutta kyllähän tässä aika tasapainossa on nämä ominaisuudet. Et tietysti nyt vielä tehdään sitten pesäero sinne isompiin Kia-malleihin, koska tässä on vaan tämä 400-volttinen latausjärjestelmä, eli tämä akkujärjestelmä, jolloin toi latausteho on sitten selvästi pienempi ja latausajat pidempiä kuin niillä isommilla Kian sähköautoilla. Kyllä tässä on aika hyvin nämä ominaisuudet tasapainossa. Tietysti hinta voisi olla taas, jos ei nyt ehkä 10 tonnia, niin 5 tonnia vähemmän. Jos otetaan nämä kaikki sähköauto-ominaisuudet, haluttaisiin saada se V2L ja HUDia ja muuta, niin sitten se menee sinne 50 nurkille, että se on ehkä sitten kuitenkin aika paljon. Mutta kyllä mä nyt sanoisin, että kyllä tälle täytyy nyt hyvä sähköautomerkki myöntää. Tää kuitenkin löytyy kaikki yhden polkimen ajot, akun esilämmitykset, V2L valmius on, pieni kulutus, sopivan kokoisia akkuja moneen käyttötarkoitukseen. Vaikea tästä on nyt oikein mitään ihmeempää kriittistä löytää, että mulle on nyt tää käyttöjärjestelmän designi, pikkusen tällainen sekavuus, niin mä en ole tähän tottunut, niin tää ei ole ehkä ihan niin intuitiivinen sitten kuin noi eurooppalaisten valmistajien vastaavat. Ja sitten tää pitää sammuttaa kuitenkin vielä painikkeesta ja käynnistää. Mun mielipiteellähän ei lopultakaan väliä, koska vain sinun mielipiteesi vaikuttaa sinun autosi valintaan, niin käy ihmeessä koeajamassa tää auto ja käy myös kommentoimassa, voisiko tää olla sulle sopiva auto, ja käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vieläkään tilannut, niin saadaan jatkossakin näitä uusia autoja mahdollisimman nopeasti ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!